Ja seuraavalla viikolla Joepideen on tulossa uuteen työhuoneeseensa. Katsokaas täällä tämä hieno ja valtaistuin tuolla odottaa. Ja näkymät yli valkoisen talon valkoisen nurmikon. Mutta mikäs täällä? Luulitteko te pääsevänne musta niin helpolla? Minä tässä voitonmaljoja juon. Te luuserit, menkää sinne, mistä olette tullutkin. Minä olen tämän maan valtias. Minä, Donald Trump ja Melania saa mennä sinne Kekkoslovakiaan takaisin. No, tämä loppuhan oli nyt vaan satua ja unta. Ja peili kertoo, kuka on suurin herra Amerikas. Joepideen se on. Tämä on Big Brother, Trumpi. Sinut on häädetty valkoisesta talosta.